No niin, on otettu lehdistötilaisuus ja onnittelut. Rimpelin tiukka oli vääntö, niin kuin sitä ennakoitiinkin. Miikka, mikä oli ne sinun mielestä nyt sitten ratkaisu, millä tämä peli kääntyi ja toisen lopussa on vielä kova rynnistö. Kommentoi ottelun kokonaisuudessa. No joo, tämä oli taistelun peli, että meillä oli hyvä taistelu viime koko pelin ajan ja kova. Pelasi hyvää pesistä ja oli varmasti yleisöä viihdyttävää peliä ja tunteitakin näkyi kentällä ja muuta. Oli siinä mielessä mukava tapahtuma ja hyvin saatiin tilannetta koko ottelun ajan tehty tasaisesti joka vuoro, mutta ei sitten oikein saatu sitten miestä kotiin sillä tavalla, kun oltaisiin toivottu vielä. Ei mitään, jakson tasa ja sitten supervuoro pystyttiin kyllä klaaraan ja sen tyylikästi ja siihen täytyy olla tyylää. Yksi juoksu sieltä hienosti kaipaamaan. Totta kai tämmöisessä pelissä sattuu ja tapahtuu, tuli ulkovirheitä ja vähän merkkivirheitä ja muuta, niitä aina sattuu. Kokonaisuutta näin tuli mun mielestä ihan hieno taistelupeli ja tyytyväinen on meidän taisteluilmeeseen ja siihen, että voitettiin. Se on hyvä juttu. Joo, kiitos. No Mikko, mennä siellä ja samasta aiheesta lausunto, että miten näit, että eka jakso oli jo kovaa päättöä meitä, siinä oli pienestä kiinni jaksoa toki, mutta peli oli kumminkin hyvin yleisö menevää, kun ei yleisö pyrki mukaan loistavasti. No joo, oikeastaan myöskin just, että samat sanat kuntiin hävii. Hyvä peli minun mielestä meille, että 21-3 annetta vastustettiin 23 ja tasaväkinen peli, niin numerot osoittaa. Siellä tulee, niin totta kai pelissä tulee virheet ja nämä harvittain, niin kuin minusta jalankapäin kulki, oli kai jakson kolman, neljännen alussa, niin kuin saatiin väärä vielä alle ja jotain kertaa kuitenkin pallon, mutta silti pallon kotiin. Ja niin oli pettynyt toisella jaksolla, niin mehän mennettiin tuossa vähän ryssien niin kuin kolmannen tasoittavalla kaksi kertaa tuli pelkistä kakkosluukkuja, ei kummassakaan takavaihto, tai oikeastaan se läpilönti niin tuli takavaihto, mutta se piti mennä perässä sen, automaattisesti piti tulla kaksi juksua. Mutta sitten niin kuin joukkue kumminkin vielä viimeisessä, että Jypiltä huikea veto kakkossaumaan perässä vaihtoehtoja ja Ismo ratkaisi sitten pelin tai pelin sen jakson. Että on erittäin tyytyväinen niin kuin joukkueen pelaamiseen ja minusta mennyt tänään, että jalko kauan ihan syleisö ei ihan tainnut olla, mutta kumminkin sinne niin kuin osoitettu aika taistelevaa ihmettä, mitä minun viime aikoina on pelattu. Viipelintä pisto on erittäin hyvä saavutus. Niin Kiiro on ihan se istutus vieressä, niin on saatu iso apu nyt näissä sääpeliin. Mä olen niin sille luottavainen, että tämä peli on mennyt paljon eteenpäin. Joo, kiitos Mikko. No, Antti Kuusisto, ykköspalkittu. Miten näet pelin siinä? No, siinä on kaksi mistä jo puhunut, että se oli tahallinen vääntö, että Kouvola vasta jos päästään 21-3 tilannetta, niin siellä on kyllä tulivoimaa jokeriosastolle. Niin. Onneksi tänään saatiin kohtuullisesti kurin, että saatiin voittoa. Ja niin, muutenkin toi peli ilmi, me oltiin alkuun mun mielestä pikkusen ei oltu hereillä siinä ulkopelissä, kun lähdettiin ulkoa. Idea oli, että me haettaisiin hirveä tsemppi sinne sisälle hyvällä ulkovuorolla, mutta se nyt kaveri teki siinä vissiin pari juoksua. Niin peli alkoi pikkusen huonosti, mutta hienosti aivan loistava nousu tuossa ekalla jaksolla voittoon kavereiden niskan päälle ja käännettiin voitto siitä ja sitten superi oli hyvä päälle meidän. Joo, kiitos. Sitten Iiro, uusi tuttavuus Kouvolaan, mutta edes pitkästä aikaa ensinnään tervetuloa Kouvolaan ja tervetuloa heti tänne palkittu ykköspalkinnon saaneena. Mitäs näit pelin, kun näin kotiin, jos lähes pitkässä aikaa pelasit Kouvolan väreissä, niin antoiko se lisää potkua? No, olihan se hieno fiilis tänäkin. Tiesi, että ihan kotipeli ja kotidebyytti sitten niin edustusjoukkueessa. Hieno fiilis ja pelihän oli mitä parhaan, että tapahtui koko ajan. Ja oli, meiltä oli niin sellaista ilosta ja hyvää tehtyä, että oltiin kyllä hyvä ilmeä. Ilmeellä on mukana ja varmasti hiilittävää peliä, että
Että vastustaja nousi eka jaksolla ja me sitten toisella ja sitten supervaros ei saanut mitään ja kaveri sitten aika tuota hienosti teki tilanteen siihen ja ottaisi, että hyvä pelapallo peli ja mikäs se. Mutta tuli ilo, ilolla aina, että pelaa ja varsinkin nyt kun kotiin taas takaisin, niin osaa taas nauttia pelistä. Joo, kiitokset. Ja...